No niin, tervetuloa tänne Lahden hiihtoseuran Alppijaoston messillä studiolle. Maailmanmestari, maailmankapin voittaja Kalle Palander. Tervepä terve. Sä oot tulossa tänään messillään opastamaan Lahden hiihtoseuran Alppijunnuja LHS-mestaruuskisoissa. Mitäs ajattelit heille sanoa? No mennään nyt ensinnäkin porukan kanssa katsomaan rata läpi, että tämmöinen ihan perusradan katselu, että tietenkin ikähaarukkahan on aika laaja, kun lähdetään sieltä alle 8-vuotiaasta liikenteeseen, niin se, siellä saattaa olla intoa aika paljon rinteessä, että pitää vähän sen mukaan sitten mennä, että ei voi ihan sillä asenteella mennä, että puhutaan ja kerrotaan semmoista hifistelyjuttuja, että miten tähän käännökseen pitäisi oikeasti niin kuin maailmankapin tason laskea tulla, että ilon kautta mennään, että se on ihan varma homma, että toihan on niin kuin, kuitenkin niin kuin mullekin oli pikkujätkänä ja kaikille tyttölaskijoillekin myös, niin sehän pitää olla hauskaa. Näin se on. Tuossa taustalla näkyy toi illan kisarinne, niin lasket myöskin esilaskun siellä. Miltä se tuntuu? Jännittääkö? Sehän on aika jyrkkä rinne. Ei mua nyt enää kyllä tälle ikään ihan hirveästi jännitä, että kyllä pystyy lähteä rinteeseen kuin rinteeseen. Täytyy kyllä sen verran myöntää, että nyt kun on käynyt missä me oltiin nyt viimeksi Kitzbühelin maailmankapissa esimerkiksi, pääsin sinne tutustumaan miesten syöksyyn ja pujottelurataan. Ja pujottelurata oli niin peilijäässä, ihan letkulla vedetty, aivan umpijäässä, siis ihan luisterata. Ja kävin siinä radan katselussa sitten katsomassa, niin mietiskelin vaan siinä itseksi, että enää en lähtisi kyllä siihen, että pelotti jopa, että se näytti se olosuhde siltä, että on tämä kyllä ihan hullu homma ollut jossain vaiheessa. Mutta messillä rinteeseen, niin kyllä mä luulen, että mä selviydyn sieltä alas. Selvä, hyvä. Miten aiot valmistautua tähän esilaskuun, eli teetkö sitten niitä itse ne samat valmistautumiset, mitä opastat näille junnuille? No suurin piirtein, että aika tiukka aikavälihän siinä on, että kerkee varmaan 1-2 vaparia laskea siihen alle, ettei sen enempää. Suurpujottelurata kyseessä, mulla on pujottelusukset itsellä mukana, että siinä mielessä pitäisi olla aika helppo laskea, että ne ainakin kääntyy ihan riittävästi, ettei tule ainakaan kiire radalla. Että kyllä vanha miehen pitää vähän jumppaa, että muutaman kerran kyykyssä ainakin käydä, että se on selvä homma, ettei sinne ihan kylmiltään voi mennä. Hyvä. Selvä. Ja nyt pidetään sitten pieni tauko tässä ja palataan tänne ihan hetken kuluttua. No niin, tervetuloa takaisin Lahden hiihtoseuran messillä studiolle. Seuraavaksi käytäisiin nyt sitten tässä meidän LHS:n junioreiden ja myöskin heidän vanhempien tällaisia laatimia kysymyksiä ja niiden kautta mennään eteenpäin. Eli tässä on nyt sitten ensimmäisenä Iiriksen, 7-vuotiaan Iiriksen kysymys, eli minkä ikäisenä aloitit laskemisen? Laskettelun aloitin 4-vuotiaana ihan perheen kanssa kierrettiin Suomen Lapissa ja Ruotsin Lapissa hiihtokeskuksia. Ja kilpailemisen, eka kerran olin kilparadalla Suomislaalomissa 8-vuotiaana. Ja sitten ihan ratalaskua aloin laskemaan vasta 10-vuotiaana, että aika myöhäisessä vaiheessa itse asiassa. Mutta sitten kyllä tuli temmottua aika rajulla tahdilla heti siinä alkuun. Mutta en ollut mikään lapsitähti todellakaan, jos vertaa Tanja Poutiaisen, joka voitti kaiken alle 15-vuotiaana, niin mä en todellakaan voittanut siellä täällä totta kai, että kyllä nyt huomasin, että potentiaalia on, mutta en todellakaan ollut semmoinen niin kuin ylivoimainen junnukisoissa. Joo. Sitten Enni 6-vuotta kysymys, joka kuuluu, mikä on tärkeintä, mitä pitää tehdä ennen kisastarttia? No ennen kisastartteja, siis totta kai kaikki päivät on erilaisia, alppihiihto on aika herkkä laji. Ja kunhan yrittää löytää sen perusrutiinin, että mitä sen urheilija itse tarvii, että sehän tulee tietenkin ajan myötä siinä. Että jos sulla on tämmöinen 8-vuotias, niin sehän nyt on semmoista sähläämistä ja vedetään vähän se fiiliksen mukaan, miltä tuntuu, mutta sittenhän sitten tulee se rutiininomainen, että mikä se homma toimii. Kuinka monta lämpärilaskua pitää tehdä, minkälaiset on ne jumppaliikkeet ja lämmittelyliikkeet ennen sitä. Ja käydä sitä rataa hyvin mielessä, ettei sieltä tule sitten semmoisia yllättäviä yllätyksiä sieltä radanmerkkauksesta. Että varsinkin jos on numero 1, että siellä ei ole mitään, niin kuin, että sä et ole nähnyt ollenkaan, että joku olisi laskenut ennen. Nehän on aina niitä vaikeita paikkoja, vaikka olisi kuinka nuori laskea. Että sehän on aina yllätyksiä täynnä se, kun se radakatselussa et pääse laskemaan sitä kuitenkin, sä vaan näet sen. Teit sä muuten itse aina kaikki ihan samalla tavalla joka kerta ennen kisaa? Joo, vähän riippuen aina päivästä, mutta kyllä mä suurin piirtein pyrin siihen, että jos nyt puhutaan niin kuin maailmankapin ajasta, miten mä tein, niin mulla oli siellä aina se 2-4 lämpärilaskua lämmittelyradalla.
Ja vähän riippuu päivästä, jos se kulki hyvin, niin en mä käyttänyt siihen aikaa kuin sen kaksi laskua ja sitten lähdettiin keskittymään kisasuoritukseen. Mutta kaikki sinne starttipaikalle mennessä ja kaikki ne rutiinit, mitä sieltä tuli, ja mulla oli sama juomapullo, mitä mä käytin startissa, ja sitten mulla oli maalissa eri juomapullo, että siellä alkoi olla tämmöistä hifistelyä. Mulla oli kisapäivänä kisasukat jalassa, mä en käyttänyt niitä treenisukkia, tai kisasukkia treeneissä, että niiden kisasukkien voima vaan mennyt hukkaan siellä treeneissä, että tämmöistä ihan älytöntä niinku. No niin. Hyvä. Sitten Viljami 8. Hänen kysymys, kuinka monta kisaa olet voittanut yhteensä? Aika vaikea ihan sieltä junnuvuosilta, jos pitää lähteä laskemaan, niin 14 maailmankapiosakilpailua, siihen yksi maailmanmestaruus on 15, sitten erilaisia Euroopan Cupin kisoja, Norran Cupin kisoja, FIS-kisoja useita, sitten Audi Cupia oli siihen aikaan, kyllä niitä on tullut, SM kultaa taitaa olla 17 kappaletta. No niin. Et aika lähelle 100 kisaa varmaan. Hyvä. Ja vähän liittyen tähän, paljonko sulla on palkintoja yhteensä, kysyy Isla 7. Ei mitään käsitystä. Sitten mä oon pelannut jalkapalloa ja jääpalloa, että sieltäkin puolelta on vielä jonkun verran hiihtänytkin kilpaa. En osaa 200 kappaletta, olisiko ehkä. Et osa niistä on, ja nyt on vähän levittäytynyt vielä, että osa on palkintokaapissa mun omassa talossa Torniossa, osa on autotallissa siellä pakastelokerossa, oikein semmoinen pakastearkku, mihin mä oon heittänyt kamaa. Se ei ole päällä se pakastearkku kyllä, että mä en ole nihulle, mä olenko se pakastanut mitään palkintaa, mutta kyllä niitä jonkun verran löytyy. Selvä. Sitten Sebastian, 10 vuotta, mikä on sun lempilaji, puikka, suurpuikka, syöksy? Siis tekniikkalaskijahan mä olin sitten loppujen lopuksi, vaikkakin laskin kaikkia lajeja, mutta että kyllä musta sitten niin kuin pujottelu, suurpujottelu laskija tuli. Mä tykkäsin treenata suurpujottelua enemmän, mutta kisatilanteessa ja tuloksellisesti niin kyllä se pujottelu oli lähellä sydäntä. Joo, sitten Aaro 7 vuotta. Montako kertaa olet kaatunut? Useita kertoja. Lukumäärää en osaa sanoa, valehtelisin, jos tästä alkaisin heittämään lukumäärän, mutta on kyllä kaatunut. Ja jokainen niistä kaatumisista on opettanut aika paljon, että ikinä ei voi tulla nopeaksi, jos ei ole joskus kaatunut, koska se rajahan pitää löytää sieltä. En mä sitä sano tietenkään porukalle, että menkää rinteeseen ja kaatukaa, mutta kyllä se vaan edesauttaa siihen perussisäsuksi kaatumiset, niitä on niin kuin miljoonittain. Jos mä oon maailmankapissa startannut 187 kertaa, niin niistä on ainakin 50 mennyt verkkoihin tai kaatunut. Että kyllä siellä on niinku ollut niitä kaatumisia erittäin paljon. Yritetty on siis. Sitten Tuulia, 12 vuotta. Kuka on ollut pahin kilpakumppanisi? Pahoja kilpakumppaneita, niin yksi itävaltalainen, niin semmoinen kuin Rainer Schönfelder oli yksi niistä semmoisista oikein niinku sydäntä raastavia kilpailijoita. Samanikäinen noustiin samaan aikaan Junnu MM:n kautta sinne ja me oli pitkä pätkä, että me ei tervehdytty edes toisia. Että se on aika harvinaista tuossa, kun se on aika pieni se porukka kuitenkin, että ollaan vähän niin kuin yhtä perhettä, että se oli aika vihamies. Nyt uran jälkeen, kun tapasin sen pari vuotta sitten tuossa Itävallassa, niin siellä me kuule halailtiin, morjes, no, miten okay. Menee. Että kaikki oli muuttunut, kun ei enää kilpailtu keskenään vastakkain. Mutta sitten oli semmoisia niin kuin kun taisteltiin voitosta, niin Boudi Miller, vaikka olikin hyvä kaveri mulla, niin kyllä se oli niin kuin kova, ja kun se oli niin taitava laskija vielä, ja kyllä se oli tosi semmoinen, niin kuin, meillä oli kovin kilpailuja sen kanssa. Ivica Kostelic myös. Hyvä. Sitten Vilma 11V kysyy, onko sinulla omaa nimikko rinnettä muualla kuin Pyhällä? Ei ole muualla kuin Pyhällä, ja ainakaan tälle äkkisiltään tuu mieleen, että jos jonnekin on tehty, niin ilman lupaa on sitten tehty. Pyhällä on piste Palander, ja se on hienoa, että se on siellä, koska se ei silloin tuntunut siinä vaiheessa, kun sitä rataa tehtiin, mä taisin olla aktiivi urheilija vielä silloin, että niin sitä kysyttiin, että tehdäänkö tällainen, että juu, ilman muuta tehkää vaan, ja nyt jälkeenpäin ajateltu, mutta mä en ole laskenut sitä itse varmaan 2-3 kertaa. Tässä mennään. Ja sitten Tuulia 12 edelleen kysyy, kuinka monta eri linssiä pitää olla siis 12-vuotiaalla laskijalla näitä lasien?
linssi? No siis peililinssihän täytyy kaikilla olla, sehän on aina nopean näköinen ainakin. Peililasejahan on, niin kuin, niitä on niin paljon erilaiset silloin siihen aikaan, kun mä laskin huipulla, ne oli vaan pelkkiä tummia, että ne oli vain ja ainoastaan aurinkokelille. Et nykyään noi Schifrinikin näyttäisi käyttävän peiliä melkein kelissä kuin kelissä, että ne on aika vaaleita. Nykyään ne on aika käyttökelpoisia jo, mutta että keltainen pinkki on aivan ehdottomat ne. Et sitten kun on huono valo, niin ne on, esimerkiksi Tanihan laski aina keltaisella. Mä olin taas pinkin linssin ystävä, että mä tykkäsin käyttää pinkkiä. Kirkas on aivan ehdoton, se on pakko olla. Tosin sitä nyt ei voi periaatteessa käyttää kuin keinovalossa, mutta että Suomessahan sitä on aika paljon sitten talvesaikaa. Että tuota, siinä ne kolme pää, tai neljä pääasiaa, peili, kirkas, eli se kuitenkin on niinku tämmöinen vähän mielipidekysymys, mikä sopii kenellekin, että itse pitää kokea. Joo. Okay. Joo, kyllä se periaatteessa menee niin, että keltaisen ongelmahan on se, että jos aurinkoa tulee vähänkin, niin sulla tuntuu, että silmät palaa päähän. Että, että se on niin kirkas sitten, että se on vähän liian äräkkä. Sitten sellainen, että opetatko tai valmennatko tällä hetkellä jotakuta laskijoita? Jos valmennat, niin ketä? En valmenna tällä hetkellä ketään. Että ollaan kyllä puhuttu aiheesta paljon. Menin kyllä tekemään ammattivalmentajatutkintoa nyt Kuortaneelle. Aloitin sen syksyllä sen koulun. Ja pitäisi valmistua tämän vuoden loppupuolella. Ihan vaan ajattelin käydä sen varmuuden vuoksi tuossa, että jos alan valmentamaan, niin Suomessahan nyt pääsee valmentamaan aika helpostikin ilman tutkintoakin, mutta Keski-Euroopassa sitten ei valmenneta edes seuratasolla junioreita, jos ei sulla ole mitään, minkäännäköistä tutkintoa olemassa. Joo, olen maajoukkueen kanssa aika paljon puhunut asiasta, että meinkö vai enkö mene, ja sitä on vatvottu tässä monta vuotta, että saa nähdä nyt, kun kevät taas koittaa, että mihin tilanne menee. Se on vähän nyt tällä hetkellä ehkä sydäntä olisi ja halua olisi mennä aivan selvästi, mutta se on ehkä nyt niin kuin taloudellinen kysymys, että se on aika kovaa hommaa sitten taas siihen palkkaan nähden. Hyvä. Ja sitten taas pidetään pieni tauko tässä ja palataan tänne ihan hetken kuluttua. Tervetuloa takaisin Lahden hiihtoseuran Messilä-studiolle. Ja nyt sitten Kallen kanssa käydään seuraavaksi läpi LHS:n junioreiden vanhempien esittämiä kysymyksiä, mitkä on sinulle kohdistettu. Ja ensimmäisenä tässä on Pete 55 kysymys. Minkä ikäisenä olit ensimmäistä kertaa ulkomaan leirillä? Joo, no joo, ei voi ihan laskea. Kato, kun mä oon Torniosta kotoisin, niin mä oon Ruotsiin, niin mä kävin siellä jo nuorena poikana, niin Jällivaarassa ja Ruskolapakkenissa Ylitorniolla ja Sturklintenillä. Ja mä kävin aika paljon niissä paikoissa jo heti niin kuin 12-13-vuotiaana. Mä olin ensimmäistä kertaa lentokoneessa vasta 17-vuotiaana, kun olin noussut maajoukkueeseen. mä muistan vielä sen hetken, kun mä lensin Kemi-Tornion lentokentältä Helsinkiin, ja sitten mä olin siellä silleen, että me oltiin menossa Intertuksiin Itävaltaan leirille. Eli mä oon ollut 17-vuotiaana ensimmäisen kerran leirillä. Mä mietin sen Helsinki-Vantaan kentällä, että mihin mun pitää mennä. Sitten mä katsoin, että ai ulkomaan terminaali, olisikohan se toi suunta. Joo, sitten Alppi äideltä seuraava kysymys. Mitä odotit vanhemmiltasi, kun olit 10-vuotias itse? Mitä odotit? No meillä oli vähän semmoinen tilanne, että kun mä pelasin jääpalloa, jalkapalloa, alppihiihtoa harrasti, ja mun isä hän työnsi niin kuin aika paljon sinne niin kuin alppihiihdon pariin, ja sitten mun äiti taas oli vähän enemmän sitä mieltä, että ehkä kuitenkin joukkueella urheilija olisi parempi, että jos sitä jääpalloa enemmän. Mutta sitten kun oli kaksi talvilajia, niin huomasin, että se oli aika haastava, ei ollut aikaa enää tehdä sitä. Mutta mitkä mun odotukset oli niiltä, niin aika vaikea lähteä. En mä niiltä 10-vuotiaana vielä ihan mitään mahdottomia niin kuin vaatinut. Että mun isä teki oikeastaan aika paljon sinne mun uran eteen. Mutta enhän mä sitä siinä kohtaa tietenkään ymmärtänyt. Ja siihen meni kyllä aika paljon aikaa ennen kuin mä oon sen ymmärtänyt nyt vasta vanhemmiten. Että kun on omia lapsia ollut, niin se on tajunnut, että kuinka paljon se on tehnyt duunia sen mun uran eteen silloin junnuna. Meillä oli tosi urheilullinen koko perhe. Että mulla oli isosisko ja isoveli, jotka urheili. Ja tosi tiukka kuri vielä, että vähän liiankin tiukka välillä, ettei siellä kyllä perseilty ihan hirveästi. Teidän isä vei sua niin kuin Torniosta Rovaniemelle Lounasvaaralle treeneihin ja taas sitten takaisin niin kuin samana päivänä ja
Joo, aina koulun jälkeen. Se teki vuoroduunia ja sitten kun siitä tuli vähän vakavampaa silloin 12, 13, 14, 15 vuotiaana, ne vuodet siinä sen 4-5 vuotta, niin kyllä se kuskasi aika paljon. Et koulusta tuli hakemaan, mä tein läksyt autossa Rovaniemelle Tottorakalle treenaamaan ja sitten muistan vielä, että oli hirmu kiire aina takaisin kotiin, että kerkesi kun urheiluruutuu katsomaan 5-9 alkoi vai ei. Et aika monesti se jäi kyllä näkemättä. Eli se oli 1,5 tuntia se sivu vai? Joo. 1,5 tuntia aina edestakaisin. Selvä. Sitten millä suksimerkillä tykkäsit laskea eniten? Mulla oli alkuurasta Atomikki, sitten oli Salomoni. Ensimmäinen sopimus, minkä mä tein, mistä oikein maksettiinkin vähän sen, niin oli tosiaan Salomoni. Sitten mä vaihdoin Rossignolille, millä mä voitin maailmanmestaruuden. Ja sitten vaihdoin Atomikille. Oli 4 vuotta siellä ja nehän oli mun uran parhaat vuodet, että siellä mä niin kuin eniten voitin ihan selkeästi. 14 maailmankapista taisin voittaa Atomikilla 11 kisaa, joo näin taisi olla. Että kyllähän se suurin osa sieltä sillä merkillä tuli. Sitten olin Fischerillä sen jälkeen. Että kyllä mulla on aika hyviä firmoja, olen nähnyt aika erilaisia mentaliteetteja kuin ollut ranskalaisissa firmoissa ja sitten itävaltalaiset, jotka on todella suoraviivaisia ja siistejä. Ja et näki sen molemman niin kuin puolen, kun taas Ranskassa ne oli semmoisia, kun meni sinne tehtaalle, niin yhden röökin siinä ja vähän punaviiniä patonkiin ja tehdään vähän suksia tässä samaan aikaan. Se oli vähän erityyppistä. Joo. No sitten, minkä ikäisenä laskit ekaa kertaa sykepuvulla? Ensimmäistä kertaa sykepuvulla aika heti siinä alkuvaiheessa, että mitähän, aina jo siihen aikaan oli, silloinhan oli nämä legendaariset villapaidat vielä pujottelussa. Ne kesti aika pitkään asti. Sykepuvu varmaan 13 sarjassa, siihen aikaan oli 13 sarja, niin silloin taisi olla eka kertaa Desenten semmoinen Sveitsin maajoukkueen puku, joka oli ihan törkeen kylmä vielä. Siinä ei ollut yhtään vuorta sisällä, että siinä sai palella kyllä. Sykepuvulla, näin. Tekisitkö jotain toisin, jos aloittaisit urasi nyt, kysyy Laura. Joo ja en. Siis jos alkuvaiheen urasta, niin ei mulla ollut itsellä oikein mitään muuta ajatusta kuin, että kunhan se oli hauskaa ja kivaa ja en mä ajatellut vasta kun 16-17-vuotiaana vasta tajusin, että hei, että tässähän voi tehdä niin kuin oikeasti niin kuin tulostakin tässä lajissa ja en mä uskonut siihen missään vaiheessa, että sitten vasta kun alkoi tulee FIS-listat ja huomasi, että on ikäisiin sen niin kuin siellä kärkikastissa ja kahinoissa mukana, että tämähän on mahdollista oikeasti, mutta en mä tiedä, tekisinkö mä mitään toisin. Ehkä tässä uran loppupuolella oli paljon asioita, mitä tekisin täysin eri lailla, että se täytyy myöntää. Joo. No entäs sitten, minkä neuvon antaisit nyt 9-vuotiaalle Palanderille tänä vuonna? Olis se ne sun muksut nyt olikaan? Mun lapset on 6-vuotiaat, on kaksoset ja niille nyt ei vielä oikein pysty antamaan mitään neuvoja. Ne on vähän erilaista sorttia kuin minä, mutta sitten on 12-vuotias tytär, mutta se ei kilpaurheile. En mä tiedä, 9-vuotiaalle sitä mä oon koko ajan yrittänyt painottaa, että lajihan on tosi hauskaa ja se on se, mikä mulle piti. Ja sitä pitäisi pyrkiä pitämään mahdollisimman pitkälle asti, että sitten kun siitä tulee työtä jonain päivänä, niin sittenhän se hauskuus loppuu sitten kokonaan. Eli ne päivät on aika vähissä, että kyllä se pääsääntöisesti niin kuin, se on aika työlästä hommaa, että jäätikkötreenaaminen niinkin kivalta kuin se kuulostaa, että mennään vähän auringonpaisteessa, vähän jäätikölle hiihtää, niin kuin sitä, kun oikeasti kun sitä poikittain tulee sitä räntäsadesta päivästä toiseen, niin ei se niin kivaa olekaan. Niin pitkälle kuin vaan mahdollista pitää hauskaa. Ja vaikkakin se on vakavaa urheilua ja kilpailu on koventunut tosi paljon, niin mä ymmärrän sen, että jos huipulla haluaa päästä, niin siihen pitää olla tietyt niin kuin tavoitteiden asettelut ja kaikki nämä, että pitää tietty tiukkuus, siinähän pitää pitää totta kai, jos sitä haluaa tehdä maailman huipun, mutta eihän 9-vuotiaasta vielä voi ihan tuosta noin vaan sanoa, että tuleeko tästä vai eikö tästä tule. Kunhan nyt mahdollistaa asioita sille. Ja monta lajia. Niin. Nykypäivänähän on se,
ongelma, että liian nuorena aletaan ottaa se yksi laji sieltä, se pää, niin sanottu päälaji. Että mä oon koko ajan sanonut, että niin pitkälle, mielellään 15-vuotiaaksi asti, pitäkää niin paljon muita lajeja siinä kuin vaan mahdollista. Alppihiihto on niin monipuolinen taitolaji, niin kaikista lajeista on hyötyä. Kyllä. Sitten osallistuit Kooressa nyt, kun oli MM-kisat siellä legendojen kisaan, ja jos osallistuit, miten ne meni? Osallistuin legendojen kisaan. Meillä oli siellä muutama, oliko me 16 laskia siellä. Ja ensimmäinen lasku, niin Marko Pyyheli Liechtensteinin kaveria vastaan. Se jäi ihan pystyyn mulle, sillä ei ole mitään mahdollisuutta. Sitten toinen kierros, niin se oli kyllä oli liian kova vastusti. Toi Freddy Nyberg tuli vastaan ja no joo, jätkät veti kisaa sulla tietenkin puku päällä ja niin poispäin. Se ei ollut toppaa sulla hirveästi mahdollisuuksia. Se oli hauska nähdä, kun siellä oli niinku me, jotka oltiin niinku pitämässä hauskaa ja lähti, oli kiva tavata vanhoja tuttuja. Sitten oli nämä muutamat aivan tosissaan, joka oli hieno nähdä kyllä, että jätkät jakso vielä yrittää. Oliko Stenmark paikalla? Stenmark oli paikalla, oli aika hieno he olla Stenmarkin kanssa samaan aikaan startissa. Ai jessus, se oli mahtava. Hyvä. No sitten muistat varmaan, kun olit tekemässä tässä taannoin Ylen tutkimusta näistä pitkien hiusten vaikutuksesta kypärän alla, eli siitä nopeudesta. Ja se tiettyyn tulokseen päättyi, niin miten se on, harmittaako, kun ei taida enää nyt sitä pitkää tukkaa oikein olla tuossa näköjään. Ai mulla, niin siis tilannehan oli se, että kun mulla on naislaskijalla on aika pitkät hiukset. Ja mä sanoin, että kun sä oot syöksyasennossa tälleen, niin se läpättää täällä yläselkä, että se täytyy hidastaa. Ja sitten me mentiin testaamaan se. Tää oli St. Moritzin MM:ssä pari vuotta sitten. Ja me mentiin testaamaan, se tehtiin semmoinen liukukisa. Okei, käsikello oli vähän kyseenalainen kellotus, kyllä täytyy myöntää. Ja vauhti oli joku juoksuvauhti. Ja se pitkät hiukset voitti itse asiassa se testi. Ja Mare Sandel on aika nopea kans ollut tossa. Niin, se on ihan totta. Silloin ihan kiva. Pyörteillään. No sitten, hyvä. Seuraava kysymys on tiukka. Milloin liityt Lahden hiihtoseuran mastereihin? En mä liity minkään seuran mastereihin. Että hei, mä oon Rajaslalom 68 nykyään. Se on mun koti. Kasvattajaseura ja laitettiin uudestaan pystyyn. Hieno juttu, että Torniosta saatiin taas vanha seura vireille. Enkä ole sinnekään kyllä menossa mastereihin, että kyllä mun kilpailut on kilpailtu. Voi joskus tulla esilaskijaksi pyörähtää, se on ihan varma. Hyvä. Sitten vielä yksi kysymys. Siellä Ooren kisoissa oli TV-haastattelussa, olit siellä kommentoimassa ja näin, niin mistä löysit niin kauhtuneen ja hirveän näköisen pipon? Mä en tiedä, mistä piposta sä puhut. Mulla oli kaksi pipoa siellä, semmoista vihreätä. Joo, suomalaisvalmisteinen pipo täytyy sen verran sanoa, mutta tämän vuoden mallia vielä ei ehkä ihan osunut kohdalleen, myönnän kyllä. En ole ainut, joka sanoi, että en ole nyppyyntynyt, että pipoa voi ollakaan. Se on ihan totta, mutta mä oon aika pipofrikki jätkä, että sitten kun mä pidän jotain pipoa, niin mä pidän sen ihan loppuun asti ja oikein kunnolla. Selvä. Hei! Kalle, kiitos suuresti haastattelussa. Arvostan ja arvostamme Lahden hiihtoseurassa suuresti, että pääsit paikalle. Kiitos. Ja nythän me sitten lähdetään tästä mäkeen vai mitä? Kyllä, nyt lähdetään katsoa, miten junnut painaa. Hyvä, kiitos.